Tervetuloa seuraamaan lehdistötilaisuutta vielä kerran tällä kaudella täältä Vaasan Sähköareenalta, jossa Sportin ja Ässien välinen ottelu päättyy lukemiin 3-0. Lehdistötilaisuudessa Ässien päävalmentaja Karri Kivi ja Sportin päävalmentaja Risto Duffa. Karri, Ässä taipuu tänään Sportille. Minkälaista analyysiä annat illan suorituksesta? No, numerot kyllä kuvaa tätä päivää, että meillä ei juurikaan tilanteita ollut, eli nolla, ja Sportti oli joka erässä parempi. Eli ansaitsi joka erästä periaatteessa 1-0 voiton. Eli kerrankin voi sanoa, että taululla näkyy, mitä tänään jäällä näkyy. Kiitos. No hei, vastustaja pysyy huomenna samana, mutta peli siirtyy Poriin. Mitä asioita lähdetään viilaamaan ennen huomista? No, paljon. Tietysti tässä pelillisiä asioita niin pidetään päällimmäisenä, että saataisiin vähän lisää säpinä. Kiitos. Risto Duffa, kauden viimeinen kotiottelu päättyi iloisesti kotivoittoon ja 3 pisteeseen. Minkälainen ilta tästä kehkeytyi? No tietenkin meillä on aika helppo tilanne toisaalta ollut tässä koko kuukauden, mutta me ollaan pelattukin joitakin hyviä pelejä tässä ja jääty ilman voittoa hyvienkin pelien jälkeen ja edetään ilahduttaa. Me päätettiin silloin, kun tämmöiseen hankalaan tilanteeseen jouduttiin näiden pelaajien lähtö pois myyntien kautta, että kuitenkin pidetään ryhtiä, harjoitellaan. Siinä oli pari kentällistä käytännössä A-nuorten sarjasta pelaajia, ja jota tuli korvaamaan sinne. Ja onhan se selvää, että se on niinku prosessi, että se pelihän ei tietenkään voi olla liigatasolle valmis. Tuossa on ollut pilkahduksia siitä, että siellä on menty prosessissa eteenpäin. Ja hienoa, kun saatiin nyt voittokin. Että, niin kuin sanoin aikaisemmin, me ollaan tuossa muutama peli niin kuin maalintekoa lukuun ottamatta, niin oltu esiinnytty myös voiton arvoisesti, mutta se tärkeä on jäänyt. Ja tänään sitten nuoriso-osasto näytti eteen siitä, että Sirkiä 2 ensimmäistä liigamaalia urallaan ja Viljami Nieminen sitten myös ensimmäisen liigamaalinsa täällä teki, että siinä mielessä hyvä mieli. Tietenkin meillä on niin helppo tämä, että tuossa on tuo maali viiva hämöttää huomiselle, että se on kaikki sen tietää ja se meidän prosessia helpottaa ja vastustajalla tietenkin on muuta mielessä. Mutta tosi tyytyväinen esitykseen ja ensi vuonna voin sanoa, että ne sitten pelit ei tule loppuun runkosarjaa, että semmoiset on suhinat tässä, että ensi vuonna nähdään sitten playoff-pelejä Vaasassakin. Niin, Vaasan Sportin taival tällä kaudella loppuu huomenna. Voiko tässä kohtaa jo katsoa vähän taaksepäin ja antaa pientä analyysiä kuluneesta kaudesta? No, tietenkin tarkempi analyysiä tehdään tuossa sitten, kun pelit on päättynyt ja vähän huilataan, mutta kyllähän meidän akilleen kantapää oli tänä vuonna sarja alku, että 21. kierrosta oli se, missä niin kuin kelkasta puottiin, ja sen jälkeen pelattiin semmoinen 30 peliä siinä erittäinkin hyvää hokkeuta ja ihan hyvällä tahdilla otettiin pisteitä, mutta tämä sarja on sellainen, että jos tässä jää, oltaisiin tarvittu todella pitkiä voittoputkia, että oltaisiin saatu imettyä se ero kiinni. Ja sarja on kuitenkin siinä mielessä oikeudenmukainen, että kaikki löytää loppujen lopuksi oikean paikkansa kyllä. Kiitos Risto ja kiitos päävalmentajat. Joo, kiitos.